Moi. Tervetuloa tänne ruudun äärelle. Vaikka tää ei ole enää Reetan ruutu, niin mun nimi on silti Reetta. Ja todennäköisesti jos sä katsot tätä joltain ruudulta, niin ei kun. Tervetuloa vaan ja voitais jatkaa siitä vaihtoripäiväkirjasta. Oltiinko me nyt luettu johonkin päivää 6 tai 4 tai jotain? Jatketaan siitä. Eli miten käy, kun mut heitetään tonne katolilliseen kirkkoon? Haetaan päiväkirja. Okei, nyt ollaan saatu päiväkirja takas tänne käsiin. Eiköhän jatketa meidän pyjaman bileitä. Mulla on melkein pyjaman näköinenkin tämmönen ihana vaatepuku. No niin, jatketaan. Eli 12.8.2012, 10 vuotta. Throwback, sunnuntai, päivä 7, kirkkoilua. Tää on muuten sitten, mä reagoin myös tavallaan saman näihin, mutta mä vaan niinku luen tätä, mutta mä en ole lukenut tätä sen kummin. Okei, aloitetaan. Tänään piti aamulla mennä kirkkoon, se oli vähän erilaista. Ensiksikin se oli enkuks, mutta ihan ok. En tiedä mitä siitä ajattelen, kun on käynyt joka sunnuntai. Sen jälkeen mentiin kotiin aamiaiselle. Syötiin pekonia, munakokkelia ja jotain leipää. Sitten mentiin ostarille ostamaan mun iPad. Se on aika hauska peli. Sitten olikin kirkon piknikjuttu. Siellä oli pumppulinna yömässä. Ja ruokaa ihan älyttömästi. Mentiin kotiin ja alettiin kokkaa. Tehtiin host-veljen kanssa jotain suklaa fudge kakkuu. Ja isä kokkas kunnon italialaisillallisen. Perheen ystävä, täti, sanotaan täti, tuli kylään. Se toi itse kasvattamia paprikoi tosi hyviä. Muutenkin oli tosi hyvää. Se oli hauska silleen, kun näkee tyyli leffois, kun ennen ruokaa silleen rukoilee, että kaikki pitää käsistä kiinni. En tiennyt sanoi, niin mumisiin jo vaan jotain. Illalla vielä pelattiin jotain peliä, suluissa lautapeli. Oli vähän aikaa hostiskon huoneessa. Näin sen viime vuoden yearbookin. Se oli siistii. Söin jogurtin ja kävin nukkuu. XOXO. Jatketaanko vielä toinenkin? Tässä on nyt mennyt noin 3 minuuttia yhteen päivään. Luetaan vielä seuraava, päivä 8. Maanantai. Teatterikerho. Eli tänään aloitin hostvelen kanssa semmoisen teatterikerhon. Se on $50 viikolta. On siis yhden viikon siellä joka päivä 9-2. Siellä oli ihan hauskaa, tapasin uusia ihmisiä ja sit vähän teatterijuttuja oli. Mut on varmaan suht huono, kun alkaa kuulema tulee enemmän improja. Pitää vielä vähän suomentaa päässä ja miettii mitä ja miten sanoa. Sitten haettiin lunch Subwaysta ja Dunkin Donutsista. Sitten iltapäivän hengailin kotoon, kun luin lehtiä. Ai niin, hostisko näytti niiden takapihaa ja puhuttiin Amerikasta ja historiasta YMS. Mielenkiintoisesti. Niin, katsottiin telkkaa host-veljen kanssa jonkun aikaa. Katoin myös jotain Amerikan historialeffaa. Se oli tosi mielenkiintoinen. Illalla kun host-sisko tuli Bandcampista, mentiin hakemaan host-äiti töistä Olive Gardenista. Siellä oli hauskaa. Mietin, pitäisikö mä sanoa ketjun nimeä, mutta eikä se nyt pääsin mitään, se oli tosi hyvä raffla paikka muutenkin, Olive Garden. Siellä oli hauskaa, tapasin joitain työkavereita jne. Nyt kotona ja nukkumaan. XOXO, Reetta. PS. On tullut syötyä paljon semmoista, että omena pallotellaan ja sit dipataan peanut butter buttery. Ja suosittelen nyt tän kaikille, jos ette ole testannut tuota. Tuotte juuri mainitsemaan reseptiä, omenoita dippaa peanut butteriin, niin ehdottomasti testaa, koska se on paras snack, ainakin yksi niistä.
testaa. Sitten olisi tämä päivä 9. Mutta eikö tässä oli ihan tarpeeksi nyt jo tähän väliin, että katsotaan sitten. Tässä mitä nyt tässä lukee, niin vähän ensimakua. Miten nämä voi sopia yhteen päivään, mutta hemmottelua ja hammaslääkäreitä. Ja sitten myös silloin on koulu alkanut Suomessa, mutta siihen sitten seuraavalla kerralla. Kiitos tosi paljon, että olit mun seurana, muistelee näitä vanhoja aikoja. Mutta tosiaan mä en ole lukenut tätä sen koomin, niin aika kiva sillä muistella vähän, että mitä on, niin kuin, mitä on elellyt sit silloin. Kuitenkin asunut eri maassa sen vuoden, niin se on niin kuin ihan kiva. Vähän niin kuin take a trip down to the memory lane. Mut hei, me nähdään sitten seuraavalla kerralla. Kiitän tosi paljon, että oot ollut tässä mun seurana. Ja kiitos, että jos oot kattonut ne aikaisemmatkin jaksot tästä samasta sarjasta, suosittelen katsoa, jos et ole kattonut vielä. Mutta ehdottomasti suuri kiitos tästä tuesta. Kiva, jos oot jaksanut kuunnella mun epätyksiä. Palaillaan. Tähän mä oon aina sanonut tähän loppuun. Sanotaanko näin vaikka, että hyvin menee. Hyvin menee, mutta menee.